Miltä maistuu nakamoritsi? Joo. Niin Teemu niitä 7 putkea. Oksentaa kohta, niin mä... Se on meidän maailmassa tulisin pippurista. En tiedä vaan. Ota Teemulle kaljan, sanot, mä maksan sen. Ota Teemulle kaljan. Lonkero. Taka lonkero. Ei ollut hyvä idea. Ei ollut hyvä idea. Sanoko mä sanon? Oikeesti. Ei ollut hyvä idea. Nyt tulee hitku sinne. Nyt se vasta maistuu. Ei oo vittu yhtään hyvä idea, saatana. Tulis nyt vittu äkkiä. Oi saatana. Leipä on yksi mikä auttaa. Pitää pyytää leipää sulle.